Hyvää alkusyksyä kaikille videofriikeille siellä kotikatsomoissa. Siellä illat näköjään pimenee ja kylmenee, mutta sehän ei haittaa unboxaamista eikä muuta sitä faktaa, että tossa on aika monta laatikkoa vielä unboxattavana. Kyllä, kyllä. Hei, aloitetaan tosta ihan ekana mail callista. Ui, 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 Ken Walls, peiten nimi, Soldier, yes, James Clickenhausen, eli The Exterminatorin ohjaaja, eli mullahan on tuo The Exterminator-juliste on tuolla mun selän takana, jos ette ole vielä huomannut The Exterminator-julistetta, eli James The Exterminator Clickenhaus on ohjannut tämän Soldierin. Tämä ei mulle tullut postissa ihan vähän aikaa sitten. Mun piti olla viime jaksossa käsitellä tää, mutta mä onnistuin kämmäämään enkä sitten niin kuin esitellyt Soldieri. Mutta siis kyseessähän on beta-nauha Soldierista Thorn Emi julkaissu ja Avko Embassy. Embassy on tämän julkaissut tämän leffan, tai siis tuottanut, ja musiikki on näköjään Tangerinen Dream, hieno homma, helvetin hieno homma. Multa löytyy tää suomalainen VHS-kin tuolta, perhana voisin näyttää sitä, koska sekin on yleensä, se on nykyään aika harvinaan, se on joskus 2005-2006 julkaistu DVD, ja käynyt harvinaiseksi sekin, mutta niin on kyllä kieltämättä tämä kasettikin. Ja ilmeisesti, ellei kukaan muu ole mitään vastaväittämään siinä, niin mun mielestä tämä kasetti on leikkaamaton, vaikka kyseessä hän on varsin verinen ja väkivaltainen elokuva. Ja tässä on Klaus Kinski pienessä hienossa roolissaan siinä tyyppinä, joka ampuu singolla laskettelurinteessä. Se on aivan mahtava setti. Ja Klaus Kinskin lasketteluasu hakee kyllä tyylikkyyssään vertaistaa. Ja legenda kertoo, että Mr. Kinski tuli sillä ehdolla näytteleen päiväksi tähän elokuvaan, jotta se saisi niin kuin pitää sen, se itse valita ja pitää sen hänen asusteensa. Ja tietysti sai joku 20 tonnia palkkioa siitä, mutta niin kuin se oli yksi ehto. Mutta joo, jos et ole nähnyt Ken Walla elokuvassa Soldier, niin suosittelen lämpimästi katsomaan. Se on hyvä elokuva, kyllä. No niin, sitten. Oi, laatikkoa. Ja sitten hetkinen perkele. Ei saatana. Hetkinen. Tää oli mulla viime jaksossakin oli tää. Miten se nyt tänne eksy? Nyt mulla on joku ihme sekaannus tässä. No anyway, tää siis gladiaattori Abel Ferraralta, joo, on eksinyt vahingossa tähän laatikkoon. Mutta tämä ei kyllä ollut varmasti viime jaksossa. Texasin vauhtisalmat. Mutta hei, mulla oli tää huonokuntoinen VHS-kasetti Texasin vauhtisalmoista. Oli ehkä niin kuin sanotaan tuossa joskus alkukeväästä mulla oli tää niin kuin oli tässä videossa. No mitäpä mä tästä pystyn sanoon, että ei mitään, koska en ole todellakaan katsonut, mutta niin kuin ilmeisesti vaikuttaa tätä junttikomedialta tyyliä Smokey and the Bandit, eli takaa-ajokomedia, joku Texasiin sijoittuva setti sekin on, tämä sitten ilmeisesti on. Mutta tosiaan en ihan vielä kerennyt katsomaan kyllä tätä Texasin hienoa Vauhtisalmat-elokuvaa. Mutta mennään eteenpäin. Tässä on Dollari-videolta on lisääkin matskua. Ja nyt tulee Playboy Girls, saatana. Joo, nämä on suoraan Playboy-lehdiltä. Sitten tää on ilmeisesti joku tämmönen elokuva. Tapaan Marcy ja Shannon. Kaksi kaunista opiskelijatyttöä, jotka tienovat kesän bensa-asemalla. Tytöt kuitenkin osoittavat kaikkia muuta kuin alan eksperteksi ja saavat potkut. Yhdessä he tapaavat kolmannen tytön, Candyn, joka on kokki. Yhdessä pelustavat Lunch Wagonin, jonka ruokapaikan, josta eivät mausteet loput kesken. Tytöt joutuvat pian rikollisliikan ja ahtaamiksi ja suuri kesäseikkailu on valmis. Tytöt joutuvat kommelluksesta toiseen. Tässä ainakin kunnolla tytötellään tässä takakannessa, jos ei muuta. Elokuvan pääosassa näemme Pamela Bryantin ja Rosanne Keatonin, molemmat tuttua Playboy-lehden keskiaukemakuvista. Kielletty lapsilta, strategisesti kielletty lapsilta on pistetty tuohon viiltä, että niin kuin, joo, tässä on kato Playboy-tyttö, että itse tähän ei kyllä sitten niin kuin lapsille näytetä. Mutta niin kuin ilmeisesti Dollar-videon astetta harvinaisempaa osastoa, minä en ainakaan ole aikaisemmin nähnyt tätä
tätä kauheasti myynnissä, mutta niin kuin lieneekö tämä kamala harvinainen, tai siis haluttu, harvinainen se on kyllä, mutta niin kuin lieneekö se kamala haluttu sitten, niin se on toinen asia. Näissä on näköjään, huomasin, että näissä kyljessä on samalla fontilla kirjoitettu tämä tota nimi. Mikäs tässä, tämä on just tommonen todella kasarityylinen fontti, että tommonen auringonlasku niin kuin on tuossa niin kuin sisennettynä, sehän on hienoa. Kyllä. Mutta joo, hienoja kasetteja kummakki. I like. Sitten joku tämmönen ihme juttu. Unohtumaton kesä. Vieläkö muistat toukokuun 68? Vietnamin sota oli vauhdissa. Ensimmäiset askeleet kuussa vielä ottamatta. Beatlesit vielä... Joo, jaarittelu. Mutta ilmeisesti tässä on joku tämmönen hippidraama, jossa näyttelee Peter Nelson, Chuck McQuarrie. Ja elokuvan oikea nimi on Purple Haze. Joo, ja miltäs vuodelta tää nyt oli? Ei sano takakansi, ei sano mitään, mutta epäili sitten varmaan tää 80-luvun puoliväliä sitten on tämä. Ja Manson International on tämän siis tuottanut. Manson Internationalhan on tuottanut paljon hauskoja pikkuleffoja aina viidakko sotureista, siis niitä on varmaan satoja. Varmaan jokainen, joka on vähänkin niin kuin 80-luvun filmejä katsonut, toimintafilmejä, kauhufilmejä, on joskus katsonut varmaan tietämättään ainakin niin kuin Manson Internationalin leffan kyllä. Nehän oli vähän tämmönen low budget canon group, jos voi sanoa. Tai ainakin ne levitti paljon tämmöistä kamaa. Mutta joo, tää tuskin on mikään toimintaelokuva, tää Unohtumaton kesä. Sen sijaan se näyttää melko keskinkertaiselta tympiältä draamalta kyllä, joo. Eli en ole sitä katsonut, enkä sitä tiedä mitään. Unohdettu sotilas, ui, nyt on kyllä niin makia kansi, niin hieno kansi, ai saatana, kattokaa kuinka hienosti piirretty ukko tässä on. Niin kuin siis, joo, mä en tiedä, miten tää on läpäissyt kyllä niin kuin laatustandardit, mutta tietysti Magnum videolla laatustandardit ei kamalan korkealla kuitenkaan lähtökohtaisesti ollut kyllä, niin tää on kyllä tosi mahtava. Ron Marchini, Quinn Fraser, John Mayer. Ja ohjaus Nick Kakas ja Karlie Odrdones. Joo, olisikohan tää joku indonesialainen action-filmi? Pakko olla. Tää on kyllä tosi siisti. Siisti julkaisu. Sota on ohi. Amerikka hävisi. Kaikki sotilaat ovat palanneet kotiin yhtä lukuun ottama. Alkuasukkaat sanovat häntä hulluksi jenkiksi. Hän on unohdettu sotilas. Joo. Stevestä tulee viidakon raivoisa kostia, joka käy yksityistä sotaansa, jossa on vain kaksi vaihtoehtoa. Voita tai kuole. Ei sota, ei olekaan ohi. Se on vasta alkanut. Nonni. Hyvin tyypillinen tämmönen direktuvideo 80-luku Rambo 2 ripoff juoni kyllä. I fucking like it. Ja tosiaan niin kuin kannet kyllä niin kuin on aivan mahtava. Siis käsittämätöntä, mulla ei aikaisemmin ole ollut tuota hyllyssä. Niin kuin. Siis ei todellakaan ole ollut, että niin kuin, mikä helvetti mua vaivaa. Niin kuin. Tää on just semmonen minun kuppini teetä kyllä tämä. Joo. Yes. Ai. Ja sitten jos hienoista kansista puhutaan, niin perkele sentään. Kyllä. Ui, Eldorado video. Kuoleman metsästäjät. Aboneu, Ivory ja and Jade. Siis ensinnäkin täytyy mainita, että elokuvan oikea nimi on Ebony, Ivory and Jade. Eli siis se on heti pentypäin helvettiä. Niin kun ensimmäinen kirjain on kirjoitettu väärin. No, ei se mitään. Kansihan on saatana hieno. Tämä on varmasti tämän kotimaisen taiteilijan kyllä. Niin kun katsokaa tätä mahtavuutta. Eldorado video on kyllä niin kun kuuluisa näistä kans hienoista, vähän samantyylistä kuin Videotime, niin hienoista tämmöisistä piirretyistä kansista. Ja tämä ei todellakaan ole poikkeus. Mä olisin mielellään pistänyt sen tämän kyllä supersäkkiin, mutta siinä alkaa olla niin paljon kamaa, ettei mun tarvi enää pihdata, koska siis niin kuin, että päästään sekin läpi sitten niin kuin samaan aikaan kuin nää, mutta niin kuin, onhan tää hieno, saakeli hieno kansi. Ja siis elokuvahan on ohjannut tämä indonesialainen, ei kun siis anteeksi filippiläinen ohjaaja mestari Kirjo H. Santiago. No itse asiassa tää lukee John Moxey luki ohjaajan, mutta niinku hetkinen, siis onks mä nyt, siis vittu, kyllä Ebony, Ivory and Jade on Kirjo H. Santiago -filmi, vai onko, voi vittu, ei perkele, täytyy tarkastaa, mä varmaan taas puhun täyttä paskaa, heittäkää tonne kommenttia, haukkukaa kuinka paskaa mä puhun, saatana. Junamatkalla vaunut ovat TV-vartioita. So?
Junamatkalla vaunut ovat TV-vartioita. Minkälainen lause toi nyt on aloittaa sun takakansi? Räjähdys! Okei, aloitetaan aloitus. Junamatkalla vaunut ovat TV-vartioita. 3. Räjähdys! Salainen aarre on varastettu. Ajojahti alkaa. Kuuluisat laulajat vedetään mukaan huimaan seikkailuun. Nää ja koe. Minkälainen teksti toi nyt on? Ihan vitun hyvä. Ihan vitun jees. Ai että, mahtavaa. Sitten hei, meillä on kuulkaas tässä Jess Franco tai J.P. Johnsonin ohjaama elokuva Verentahrima Morsian, eli Erotic Kill. Mulla oli vahingossa tuolla Videospacein tietokannassa, oli väärä leffa, mutta onneksi toi Daniel korjasi minua ja sanoi, että tää on väärä elokuva pistetty liitettynä siis tähän tähän. Big Partnerin julkaisemaan Verentahrimaan morsiamme. Mutta joo, tää saattaa hyvinkin olla ehkä Big Partnerin varmaan ehkä niinku paras kasetti, kyllä. Eli siis Eurotrashia 70-luvun alusta. Ja siis niinku, vaikka nyt elokuva ei varmasti ole mikään kyllä niinku, tiedätkö, niinku, mikään kauhean palkintojen kahmia, mutta niin kuin kuitenkin niin kuin Big Partner-tuotannossa tämä on niin kuin ehdoton niin kuin todella niin kuin piristävä valopilkku siellä. Eli tämmöistä kulttielokuvaa. Saatana, kun mä oon varmasti nähnyt tämän joskus, mutta niin kuin mä en nyt yhtään muista, että mikä näistä, mitä tässä tapahtui ja mitä tässä oikein on. Mutta niin kuin sen mä tiedän, että mulla on ainakin pienikoppainen tästä ja isokoppainen varmaankin toinenkin jossain. Eli tämä varmaan tulee sitten myyntiin tässä jossain lähiaikoina, jos jotakuta kiinnostaa tämmöinen roskavilmi. Niin sieltä pian kuule saa jumalauta. Ja hei, kun kerta puhutaan kakkoskappaleista, niin siinä olisi Lee Van Cleef, James Mason, Gina Lollobrigida, Tappo Tuulala, eli Bad Man's River, ja hieno Gebe-filmin julkaisu kyllä, joo. Tai tässähän on, tämä videokasetti on ainoastaan yksityisen suljettuun kotikäyttöön, kaikki muu käyttö on edesvastuun uhalla kielletty, Wolf Tracks Ky. Mitähän Wolf Tracks Ky:n tyypit tykkää siitä, että mä otan näistä varmuuskopioita digitaalisesti kova levylle, kyllä. Mitähän ne siitä tykkää? Ei varmaan mitään. Mutta hei, tässä on tää legendaarinen, täällä lukee takkaille. Eli tää on tää legendaarinen virhe, mikä on mun mielestä myös Euroopan visioni joissain näistä kansi selkämyksessä lukee, niin kuin, siis pitäisi lukea tarkkaile, mutta lukeekin takkaile. Ja siis niin kuin, tämä on käynnys ruotsin kielessä, niissä ruotsalaisissa versioissa lukee Hall ögot på, eli niin kuin, siis pidä silmässä siinä, eli tarkkaile. Mutta niin kuin, jostain syystä tämä virhe on peräti kahdesti tehty, että niin kuin, ilmeisesti eri paikoissa, eli ne on kirjoittanut takkaile. No mikä vittu on takkaile? No onko se sitten tämä takkaile, joka esimerkiksi elitistin tuolla elitisti.fi-sivulla, niin siellä on se takkailen VHS-palsta, niin mä oon aivan varma, että takkaile on ottanut nimensä tästä kyllä Geppe-filmin kämmistä. Myönnä vaan, jos takkaile olet siellä katsomassa näitä videoita, niin mä unkryptasin sun sana-arvotuksen tästä takkailestä, kyllä. Niin oikeastaan melkein heti, kun sun takkaile artikkeli tuli elitistiin. Mä I got it, takkaile. Joo, mutta mitäs tästä leffasta, niin mä en ole ihan varma, onko mä nähnyt tätä, mutta siis Lee Van Cleefin länkkäri, sehän on hieno mies. Kaikki se leffat kannattaa kyllä kannattaa katsoa, kyllä. Mutta niin nyt en osaa itse niin leffasta mitään kauheasti mitään yksityiskohtia sanoa. Tässä on hyvä leffa. Ruusun nimi. Sean Connery, F. Murray Abraham ja nuori, todella nuori Christian Slater on tässä kanssa. Joo, kyllä. Lieneekö tämä peräti Christian Slaterin ehkä ensimmäinen filmi? Ainakin ensimmäisiä on. Mutta joo, eli tässähän Sean Connery esittää semmoista etsivä munkkia, joka meneekö se nyt selvittää jotain murhamysteeriä johonkin luostariin, siis tämä siis niin kuin sijoittuu johonkin keskiajalle.
Ja tota, siellähän sitten tapahtuu kaikkea jännittävää, mutta siis oikein hyvä elokuva. Mä tykkään tästä miljööstä, niin kuin tosi epätavallinen miljöö. Siis tämmönen keskiaikainen lunnu-muukkiluostari niin kuin tämmöisessä murhan mysteerissä. Joo. Jos et ole nähnyt, niin kannattaa kyllä katsoa Ruusun nimi. Mulla oli tästä aikaisemminkin joku VHS. Mä en ole ihan varma, onko mä näissä videoissa sitä puhunut, mutta se VHS oli kyllä täysin paskassa kunnossa. Mä heitin sen roskiin. Mutta tämä kaappasin jo ja tää oli ihan ok kyllä, joten loppu hyvin, kaikki hyvin. Jees. Mitäs täällä sanotaan takakannassa? Ennen kuin Ruusun nimi on valkokankaalle, vaati se ohjaaja Jean-Jacques Annaudin 3 vuoden työpanoksen. Umberto Econ murhadraama 1300-luvulta vaatii 4 käsikirjoittajaa ja 15 käsikirjoitusta ennen kuin bestselleri oli käännetty elokuvaksi. Okei, tässä niin kuin keskitytään selvästikin tähän tuotantoprosessiin tässä takakansitekstissä. No niin, se on hieno. Oikea miljöö löytyy Frankfurtista 1100-luvulta peräisin olevasta Erbrachtin luostarista. Joo. Tämä oikeasti tämä takakansi keskittyy pelkästään tähän tuotantoon. Ei, niin kuin se ei kerro tästä leffasta oikeastaan yhtään mitään. No, on sekin kyllä tavallaan. Sekin on ihan hyvä tapa markkinoida elokuvaa, kyllä. Ruusun nimi. Sitten tässä on joku ihmeellinen. Maserati ja aivo. Okei, tämä on sitten, tämä on ilmeisesti joku, jotain typerää varmaan italialaista TV-sarjaa tai jotain, mutta hei, tässä on, ei tämä varmaan italialaista. Maserati and the Brain, USA. Ja tässä näyttelee Christopher Lee ilmeisesti pahista sitten. Miltähän vuodelta tämä oikein on? No, mä epäilisin jotain 70-luvun puoliväliä. On varmaankin tämä sitten. Christopher keksii mitä ovelimpia laitteita, jotka voi hyödyntää roistojen metsästyksessä. Eli siis tämä Christopher on ilmeisesti tämä joku 10-vuotias kakara. Joo, eli siinä ei viitata siis Christopher Leehin. Harmi kyllä. Harmi kyllä. Joo. Gerit video, Scant video julkaisu. Nämä on aika yleisiä kyllä. Näistä on tosi vaikea sanoa, että mikä olisi niinku harvinainen, mutta niinku mä epäilen, että esimerkiksi tämä ei todellakaan ole. Tai ehkä on harvinainen, mutta niinku kuten aikaisemmin sanoin, niin saattaa olla semmoinen, että ei haluttu. Ei kukaan tämmöistä paskaa halua. Tämmöisellä paskalla haluat yllyjään täyttää kyllä. Paitsi tietysti tämän näköinen jätkä tietysti. Joo. Sitten tässä on tää äijä Far East. Tässä on tää äijä Brian Brown, eli siis mies, joka näytteli tuossa FX-murhatilauksesta. Joo, tässä on kyseessä ilmeisesti tämmönen australialainen elokuva, ellen väärin sitten osaa lukea. Brian Brown, Helen Morse elokuvassa Far East, John Bell, bla bla bla, John Duigan on ohjannut. Seikkailuelokuva salaperäisen kaukainen kuumimpia tunteita, vihaa ja väkivaltaa tihkuvassa paheen pesässä Singaporessa. Romanttinen seikkailudraama ajan valtimolla, toiminnallisesti hyvin rakennettu, tiheäkuteinen, ratkaisuvaiheessa myös varsin väkivaltainen. Okei, eli romanttinen elokuva, jossa on varsin paljon väkivaltaa, nonni. Siis juu, en tiedä. En tiedä nonniin tästä yhtään mitään. Eikä niinku näytä. Eikä se kauhean niinku kiinnostavaltaan edes näytä. Sitten aselepo. Sota, joka ei päättynyt. Mies, joka taisteli selviytyäkseen. Nainen, joka ei antanut heidän rakkautensa kuolla. Don Johnson elokuvassa. Justiin tää aselepo, Cease Fire. Lisa Blount, ja Lisa Blount ihan näytteli tuossa Ruggero Deodaton Cut and Runissa muun muassa. Joo, Don Johnson, ja tämä elokuva oli muistaakseni vuodelta 1984, kyllä, se lukee tässä takakannessa. Vuodelta 1984, ja tämä on varmaan just ennen julkaistu tämä elokuva, tai ainakin saatu valmiiksi. Ennen kuin noi alkoi tekemään, tai ennen kuin, niin kuin just kun ennen kuin Miami Vice alkoi, niin se, tässähän on muistettu niin kuin muistaa sitä tapahtumaa. Pääosassa Lisa Blount ja Don Johnson suunnattoman suosion saavutti näistä Miami Vice-sarjasta. Ja ne on hyvin todennäköistä, että ilman Miami Vicea tätäkään elokuvaa ei olisi julkaistu varmaan Suomen leveysasteella, mikä en nyt osaa sanoa, olisiko se ollut hirveä menetys sitten se. Tai sitten helpotus. Mene ja tiedä. Tarvii katsoa. Onko siellä kukaan katsomassa, joka olisi nähnyt aselepo-elokuvan? Pistäkää kommentti.
Ja muutenkin näistä aikaisemmista, mitä mä oon tässä pistänyt, niin jos teille tulee mieleen jotain kysyttävää tai jotain, niin pistäkää, kuulkaa kommenttia, muistakaa tehdä se. Pidä pääsi, don't lose your head, tositarina Ranskan vallankumouksen ajoilta. K18, ei kun anteeksi 16. Joo, tää oli, sitä, oli joku ihmeellisen näköinen komedia, jossa niin kuin pistetään äijä kiljotiiniin, mutta niin kuin kyseessähän on komedia, jotain ei mitään varmasti mitään kauhean ronsia meininkiä tässä kyllä kauheasti nähdä. Sid Jamesin naamioituna mustaksi kynneksi pelastaa siniverisiä ja kuninkaallisia joutumasta kiljotiiniin Ranskan vallankumouksen aikana. Joo joo, tämähän on historiallinen tapahtuma kyllä. Mikä tapahtui silloin joskus 1800-luvun alussa, kun se oli, vai puolissa välissä, vai mitä se oli. Mutta silloin kyllä mestattiin aika paljon aatelisia kyllä, ja hyvä niin, kaikki just kirkonmiehiä ja tämmöisiä pappia pistettiin saatana niin vitusti kiljotiini. Mutta tämä on siis komedia-elokuva tehty niistä ajoista. No ainakin aiheeltaan voi olla ehkä astetta kiinnostavampi kyllä. Ja kyseessä on kasinovideojulkaisu, ja tämähän on poiketen kasinovideon yleisestä tyylistä, niin tää on isokoppainen, eli yleensä kasinovideo, ne filmit, niin ne on pienikoppaisia. Mutta en mä valita. Isokoppa on mun mielestä kyllä aina parempi. Mikä teidän mielestä, kumpi teillä, onko se teidän mielestä iso vai pienikoppa, mitä te haluatte katsoa hyllyssä? Mä epäilen tietäväni vastauksen siihen. Öinen kuristaja. Gerrit-video jälleen asialla. Ja tässähän on taas samanlainen asetelma kuin siinä yhdessä, mikä mä pistin. Jälleen kerran voisin sanoa, että varmasti on harvinainen, mutta tuskin on haluttu. Mutta tää on se ilmeisesti tää The Night Strangler, niin tää on se ihme Kolchak. Joo joo, Kolchak, se mikä se on, Night Stalker tai joku niinku. Eikö se ole joku 70-luvun niinku tämmönen science fiction sarja tai joku tämmönen Kolchak Night Strangler. Night Stalker, se, että se on se etsivä, mikä niinku, törmää kaikkiin läköisiin yliluonnollisiin hommiin. Sen muistaakseni, kun oli aikanaan oli tämä Skiffy Channeli näky Suomessa, niin sieltä mun mielestä tuli Kolchakia, enkä mä muista, katoinko mä nyt siitä, mutta niinku, kuitenkin, että ilmeisesti se on joku tämmöinen 70-luvun, vähän niin kuin yliluonnollinen James Bond tai jotain sen tyylistä. Ja muistaakseni näin, mulla on tullut tässä hiljattain, toinenkin Kolchakki oli tossa. Mä en kiinnittänyt sen aikaisemmin mitään huomioon, mutta nyt kiinnitin huomioon, että aha, nyt tuli toinenkin Kolchak. Eli siis niin kuin, montako Suomessa näitä Kolchakkeja on oikeastaan julkaistukaan? Muistaakseni toinenkin, mä en millään saa päähän, mikä se oli. Mutta se toinenkin taisi olla justiin Gerrit-videon käsialaa se. Että niin kuin, joo, tää on selvästi joku tämmönen Kolchak aika ollut sitten niin kuin tossa niin kuin 80-luvun alussa puolivälissä, että on pitänyt. Ihmiset ovat janonneet videovuokraamoihin Kolchak, vittu Night Strangler, joo. Joo, joo, joo. Sitten mennään taas vielä vähän eteenpäin. Tässä on taas kyllä perkele hieno kansi kyllä. Katsokaa sitä tätä maalausta. Medusa, tappava kosketus, George Hamilton, Cameron Mitchell, Luciana Paluzzi. Joo, mutta niin kuin tässä on kannessa on kyllä tosi paljon tyyliä ja hienot näyttelijät. Siinä on toi tosiaan Cameron Mitchell, mikä on ollut sadoissa B-luokan elokuvissa varmasti 60-luvulta, aina 80-luvulla asti sitten. Ja Medusan, tämäkin on varmaan, oliko tämä jotain 73 tai jotain, varmaankin jotain semmoista. Ja sitten tämä George Hamilton, sekin on paljon ollut leffoissa. Ja Gordon Hessler on tuttu, se on kyllä niin kuin se on, hetkinen, ohjaus. Tämä oli tuottaja. George Hamilton on itse ollut myös mukana tuottamassa tätä laadukasta Medusa-elokuvaa sitten. Joo, mä en tiedä tästäkään mitään sitten, niin kuin en osaa sanoa elokuvaa näkemättömänä mitään, mutta Kreikan saaristomerellä olevasta huvipurresta löytyy nuoren naisen ja miehen ruumiin. Ne ovat Jeffrey ja hänen sisarpuolensa Sarah. Mutta miksi ja Jeffrey ja Sarah riistäneen hengen itseltään? Mikä johti heidän yhteiseen kuolemaan? Well, I don't care. Joo. Sitten. 10 Days Later. Ei ku mitä. 10 Days Wonder. Pimeä kuilu. Mestariohjaaja, hyytävä murhajänneri. Huippunäyttelijät. No okei, kieltämättä. Kieltämättä tässä on aika huiput näyttelijät. Orson Welles, Marlene Joubert, Anthony Perkins, Mikael Piccioli. Ja sitten joku Claude Crambrol, joo, joku tämmönen äijä. Mutta siis joo, Barium-videon julkaisema ilmeisen ranskalainen elokuva,
La Décade Prodigieuse, joka varmaan sitten kääntyy 10 Days of Wonder, niin kuin englanniksi sitten. Mestarinen rikoselokuva, täynnä jännitystä ja mystiikkaa. No. Mutta joo, semmonen. Tää jotenkin tää kylkifontti näyttää niin tutulta, että onkohan se mulla tuolla jossain. Niin kuin. Siis niin kuin sitä alkaa olemaan niin paljon, niin vitusti näitä saatana filmejä, niin ei vaan niin kuin, ei muista kaikkia, ei millään muista. Mutta hei, tässä on siisti. Ui, uhkapeliä, nonniin. Gerrit Video taas. Ja Adam West ja Nancy Kwan elokuvassa justiin tää. Mikä? Nehemia Persoff. Nonni. Uhkapeliä, kyllä. Tosiaan niin Adam West, niin kuin kaikille lienee tuttu se, että niin kuin Adam West oli siis nimenomaan 60-luvun Batmanista parhaiten tunnettu mies, joka näytteli 60-luvulla Batmania. Sehän oli hieno sarja kyllä. Toivottavasti tässä olisi Rahtunen samaa menoa. Se lienee turha toivo. Mutta niin kuin, kenties kyseessä on joku tämmöinen ihan ok thrilleri sitten 70-luvulta. En tiedä. Kenties. Rikollissyndikaatin pomo saa surmansa eräässä ravintolassa kuorma-auton vyörissä läpi. Seinästä suoraan tämän päälle. Tapaus näyttää poliisin päällisin puolin onnettomulta, mutta poliisilla on syndikaatin muilla jäsenillä omat epäilykset asiasta. Joo. John Kane. No niin, se on semmonen John Kane, tämä Adam West-poika sitten tässä elokuvassa. Oi. Uhka peliä. Perhana. Ai perkele. Sitten Dudley Moore elokuvassa Voi pyhä Mooses. No niin, eli tää on ilmeisesti tehty Monty Pythonin Life of Brianin jälkijunassa sitten tää. Sehän oli hirveä menestys tää Monty Pythonin leffa, mutta tää näyttää kyllä Life of Brian kopiolta. Eli siis tää ilmeisesti käsittelee Raamattua sitten tälläin niin kuin humoristisessa kontekstissa sitten. Tässä filmissä Voi pyhä Mooses on Dudley Moore Herschel, tähän saakka täysin tuntematon Mooseksen lankomies, se Mooses Raamatusta tiedethän. Herschel on oikeastaan kyllä yhtä hurskas ja hyvä kuin Mooses, mutta hänellä ei ole itse asiassa ole samaa johtajakykyä. Pako Egyptistä meni häneltä täysin pieleen, ja kivitaulustakin sai Mooses koko kunnian. Niinpä niin, varmasti pikku Herschel puhuu yhtä paljon Jumalan kanssa kuin Mooses, mutta hän ehkä kuulee huonommin. No niin, eli siis kyseessä on hyvin samankaltainen juoni kuin tuossa Life of Brianissa sitten joo. No, who knows? Tämä saattaakin olla ehkä ihan hyvä. Mä en nyt kauheasti perusta, kuten varmaan ymmärrätte, niin kuin kauheasti raamattua aiheesta elokuvasta, mutta jos sitä pilkkaa tehdään kunnolla, niin siitä minä tykkään. Jos oikein kunnolla halveerataan uskovaisia, niin siitä minä tykkään. Mutta niin kuin tuskin tämä on semmoinen, tämä näyttää tämmöistä kiltiltä, varsinkin kun ikäraja on 12, niin kiltiltä semmoiselta pikkutuhmalta komedialta, kyllä. Joka sekin varmaan on ollut ihan tarpeeksi kyllä niin kuin suututtaa just joku tämän katolisen kirkon persen naama. Ihan varma. Sitten vielä viimeinen ennen superchackia. Roger Moore, Gene Wilder, elokuvassa Viettelijät. Jaa. Mikäs tää alkuperäinen nimi on? Sunday Lovers. Joo, tässähän on kova näyttelijäkaarti. Roger Moore, Lynn Redgrave, Gene Wilderia, Kathleen Quinlania, Denholm Elliottia, Lino Venturaa. Siellä on vaikka ketä. Ja valmistui vuosi on 1980 ja kesto 125 minuuttia peräti. Tämä ei ole kertomus James Bondin rakkauselämästä, vaan kertomus neljästä viettelistä eri puolilla maailmaa. Näiden neljän rakastajan touhut eivät aina suju heidän suunnitelmansa mukaan, ovathan sitten Englannissa, Ranskassa, Italiassa tai Amerikassa. Viettelet on hirtehinen, herkullinen, erottinen komedia luomakunnan kruuduista, kielletyn hedelmän kimpuissa. No, sanotaan näin, että ei tämä nyt tämä takakansiteksti nyt välttämättä niin kuin ihan niin kuin myynyt vielä kauhean hyvin tätä elokuvaa mulle, mutta niin kuin kuten sanottu, niin tässä on hyvä näyttelijäkaarti kyllä ja varmaankin ihan kiva katsottava. Sanotaan näin. Se heti sen jälkeen, kun on noin 2000 filmiä tuosta jonosta katsottu, niin varmaan sitten voisi harkita tämänkin katsomista. Yes, joo, okei. Siinä se. Ja sitten... Du.
dun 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 du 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 du. Mitäs pidätte tästä mun hienosta Straussin coverista kyllä tällä suulla tehtynä? Eikö se ollut aika mahtava kyllä? Ei. Mutta tämä elokuva on mahtava. Vittu 2001 Space Odyssey, niin siinä on kyllä niin kuin elokuva. Ja se on, motherfucker, se on niin kuin, henkilökohtaisesti mun mielestä se on yksi parhaimmista science fiction elokuvista, mitä ikinä on kuvattu, kyllä. Ja vielä tänäkin päivänä siis se kestää kyllä hyvin niin ajan patinaa. Siinä ei mun mielestä mikään vanhentunut. No ehkä vähän se jokut puhelinkioskit siellä avaruusasemalla ja tietysti niin kuin tämä suurvaltasuhteet ja siellä Neuvostoliitto olemassa. Ja ehkäkin ties ne on vähän aikansa eläneitä, mutta kuitenkin tehosteiltaan ja tunnelmaltaan niin se on ollut silloin aikansa edellä. Ja se on varmaan vieläkin jossain määrin tänäkin päivänä aikansa edellä tämä elokuva. Me nimittäin käytiin kattoon, se oli tuossa pari viikkoa sitten täällä Tampereen Plevnassa, ja se oli ilmeisesti koko ympäri maata, ainakin suurimmissa asutuskeskuksissa oli tämä 2001. Tänä hienona Christopher Nolanin restaurationa, 50-vuotis restauraationa. Eli Christopher Nolan käytti tosi paljon aikaa tämän elokuvan restaurointiin alkuperäisestä materiaalista. Ja siis sehän teki sille, että se ei tehnyt digitaaliseksi sitä, vaan se masteri, mihin se restauroi, oli 70-millinen filmi. Ui saatana! Tampereella ei semmoisia projektoreita edes enää ole olemassa, eli siis 70-millisiä projektoreita. Mutta siis Tampereella, siis tuolla Plevna ykkösessä, eli Skape-salissa, niin nähtiin sitten ilmeisesti tämä... Siis digitaalinen kopio, mutta tietysti se masteri on ollut saatana hieno. Ja kyllähän se hyvältä näyttää, ei sitä pääse mihinkään. Ja mulla on tuo Blu-ray on tuolla, ei se mun tarvitse sitä näyttää, kaikki se on nähnyt. Ja ajattelin sen kyllä päivittää tuossa, kun tuleeko se nyt sitten marraskuussa tulee tämä 4K-versio. Ai niin, saatana, siitä tuli mieleen, että mähän olen tehnyt, teille ollenkaan näyttänyt vielä tätä uutta 4K-kotiteatterisysteemiä. Niin mähän lupasin sen video jo vähän aikaa sitten, mutta mä en ole vielä sitä tehnyt, pitääpä tehdä. Mitä mä olin selittämässä? Niin siis sitä, että niin kuin ensimmäistä kertaa nyt kun mä näin elokuvateatterissa, ja se oli muuten by the way, mä en ole aikaisemmin ikinä nähnyt elokuvateatterissa tätä leffaa, vaikka se on ollut varmaan useita kertoja ollut jossain elokuva-arkistoa tällä, mutta se on vaan jäänyt välistä. Mutta ensimmäistä kertaa nyt näin, että siis esimerkiksi siinä kohtauksessa, missä kynä leijuu siellä avaruussukkulan sisällä ja se on nukkumassa siellä, se tarjoilija tulee ottaa sen kynän, niin ensimmäistä kertaa näin, että siinä oli, se oli tehty sillain, että se kynä oli kiinni läpinäkyvässä pleksissä ja sitä pyöritetty. Mä oon aina niin kuin miettinyt, että miten helvetissä toi kohtaus on kuvattu. Niin kuin siis ajalta ennen mitään digitaalisia efektejä tai mitään, niin miten ne on saanut sen kynän pysyä noin vakuuttavasti niin kuin leijun. Mutta niin kuin siis kyseessä on se, että se on ollut vaan levyssäkin ja sitä on pyöritetty hitaasti. Mutta niin kuin siinä niin kuin levystä heijastui niitä jotain pölypartikkeleita tai semmoista, niin siitä huomasi se. Tai voi olla, että se näkyy DVD:lläkin, mä en ole vaan huomannut katsoa sitä. No, se vittu siitä leijuvasta kynästä puhutaan itse elokuvasta, eli siis tämähän kertoo eeppisen kasvutarinan ihmiskunnasta, siitä kuinka apina ihminen pääsee kuuhun ja kuinka sitten kuussa olevat ihmiskunta pääsee siitä sitten Jupiterin kuuhun ja sieltä sitten Beyond Infinity. Ja mitä siellä lopussa tapahtuu, niin se on, mun mielestä se on hienosti kuvattu siis sillä lailla, että se on todellakin aika moniselitteinen. Ja se on niin kuin aina, vähän muuttuu se merkitys, kun sen katsoo, niin kuin, mitä vanhemmaksi sä tuut, niin se vähän merkitys muuttuu, että miten se tapahtuu. Niin kuin. Se pistää ajattelemaan, tiedätkö. Ja monet nykyelokuvat ei todellakaan onnistu tekemään semmoista. Toki mä oon lukenut sen kirjan. Siinä kyllä paljon paremmin selitetään se, että mitä siellä lopussa tapahtuu. Ja sitähän julkaistiin Stanley Kubrickin toi joku haastattelu, mikä se oli epähuomiossaan sanonut, että mitä sen mielestä siellä lopussa tapahtuu, mutta se saatte sitten itse googlailla nämä asiat, niitä mä en jaksa alkaa tässä selittämään. Anyways, te varmaan olette ymmärtänyt, että minä pidän tästä elokuvasta ja aion tosiaan niin kuin katsoa sen
taas sitten uudestaan hetken päästä, kun tulee se 4K-versio sitten postissa jossain vaiheessa tupsahtaa. Mutta se ei vaihda sitä awesomenessia, kuinka hienolta tämä nimenomainen versio sitten näyttää tuo hyllyssä. Eli kyseessähän on Esseltä videon hopeakantinen julkaisu tästä, ja se, ymmärtääkseni tämä on myös valkokantisena julkaisulla. Ja tietysti niin kuin, siis se, mikä näistä tekee järjestelmällisesti paskempia kuin digitaalista versioista, on se, että niin kuin kaikki VHS-hän, tämä ainakin mitä Suomessa julkaistiin, niin on kuvasuhteella 4:3. Ja siis 2001 elokuvan kohdalla varsinkin se on suoranainen rikos niin kuin yrittää sitä sovittaa täyskuvaan. Niin kuin mä joskus kirjastosta niin kuin lainasin, se oli eka kerta, kun mä näin sen leffo. Mä lainasin sen niin kuin myyntikasetin, mikä siellä oli, ja mä kattelin sitä, mä että vittu, my god, it's full of shit. Tai my god, niin kuin, siis se kuva, siis se oli niin kuin kropattu siihen 4:3 ja vitu huonosti vielä tehty. Se koko ajan se ruutu niin kuin sellainen nykien niin kuin siirtyy, kun se epätoivoisesti joku äijä, mikä siirtelee sitä pan and scania, niin se yrittää niin kuin etsiä sitä niitä kiintopisteitä, mutta se selvästi ei olisi kattonut sitä aikaisemmin, ja se niin kuin livenä varmaan tekee sitä. Niin kuin, se on aivan karmeen näköistä. Ei saatana. Niin kuin. Kyllä niin kuin siinä mielessä niin kuin justiin nämä digitaaliset formaatit on kyllä niinku huikea harppaus eteenpäin. Vaikka nyt kuinka tykkäisi niinku VHS:n kuvanlaadusta, niin siitä huolimatta, niin saatana, niinku, kyllä tämä on just elokuva, mikä on pakko nähdä tosi niinku widescreen-kuvalla kyllä, koska sitä on niinku käytetty. Stanley Kubrickin on käyttänyt sitä niinku varsin taidokkaasti. Ja legenda kertoo, että kun Kubrick näki itse tämän oman elokuvansa sitten joskus 70-luvulla televisiosta, niin se oli niin järkyttynyt, mitä sillä oli tehty, eli kun se oli kropattu 4:3, niin silloin se päätti, että vittu, mä en ikinä enää kuvaa yhtäkään leffaa, niin kuin tiedätkö, skopena. Ja siis tämä on ihan validi pointti, siis niin kuin esimerkiksi mikään niistä sen seuraavista leffoista ei ole kuvattu skopena, eli siis Shining, Full Metal Jacket, ne on kaikki niin kuin teatterisuhteella 16:9, ja kaikki siitä eteenpäin. Ja siis niin kuin, ilmeisesti nekin on vielä niin kuin kropattu, eli siis alkuperäinen formaatti oli niin kuin open matte, eli siis 4:3 sitten. Mitä ei ole, siis ne oli muista niissä DVD-versioissa oli 4:3, mikä on ilmeisesti niin kuin director niin kuin intended ratio, mutta siitä en mene pistämään päätä pantiksi. Mutta niin kuin se on niin kuin ehkä niin kuin se tarina tästä niin kuin widescreenistä, Stanley Kubrickista ja widescreenistä ja 2001 avaruusseikkailusta. Se on mahtava elokuva. Jos et ole ikinä nähnyt, niin katsokaa ihmeessä se. Tämä on vaikea löytää tämä Esseltä videon kasetti. Muistaakseni harvinaisesti myyntipalstalla, VHS-myyntipalsta, niin tämä meni 70. Mä olin siinä huutamassa, sitten mä luovutin, koska sain tämän sitten toisaalta. Ja se oli hieno löytö sitten joo. All right. Eiköhän lopeteta tältä erää näihin hienoihin kasetteihin sitten. Tässä oli tämmönen keissi, ja seuraavalla kerralla on taas mielenkiintoinen keissi luvassa, sen voin luvata kyllä. Ai, tää on kyllä mahtavaa, tätä vielä herkkua riittää tässä. Hei, tervetuloa ensi lauantaina sitten tähän kyllä ensi lauantaina taas. Seuraavan videon, muistakaa tykätä, muistakaa tilata kanavaa ja menkää ihmeessä katsomaan videospace.fi-sivua ja rekatkaa sinne ja kertokaa, tehkää sinne omat listat ja kertokaa mulle niistä, mitä leffoja teiltä löytyy hyllyssä. Minua kiinnostaa ja kaikkia kiinnostaa. Fuck yeah!